tää lähtee tää progis vai? Joo. Paneemme sound checkiin. Hurrikaanes nousi huipulle Suomessa silloin, kun rocknostalgia myös nousi suosioon. Miten tuo Hurrikaanesien nousu suosioon oikein tapahtui? Täysin. Täysin vauhti päällä koko ajan. Rocknostalgia on arvostettu sen jälkeen, kun se on noussut suosioon. Aiotteko te jatkaa tuon puhtaalla rock-tyylillä vielä eteenpäin? Sekä että. Tiko-tiko vähän mes. Mitä tuo tiko-tiko tarkoittaa? Toisenlaista musa. Siis muunnatte sitä alkuperäistä rockia? Tavallaan joo. Albert Järvinen on teistä tehnyt soolo-LP:llään vähän muutakin kuin puhdasta rock'n'rollia. Oliko teillä mitään ristiriitoja, kun te teitte nyt tämän toisen levyn tuommoisessa musiikin linjassa? Ei ollut. Te soititte kaikki samaa tyyliä siinä mielessä. Siis uuden levy. Niin. Joo. Miksi te laulatte englanniksi? Eikö Suomi sovi rockiin? Se sopii paljon paremmin meidän tyyliin laulaa englanniksi. Mistä se johtuu? Se istuu paljon paremmin siihen musaan. No jos nyt tarvittaisiin sitten etsiin sitä sanomaa musiikista, sanotaan, että Hector arvostelee yhteiskuntaa, Isokynä arvostelee tuollaista sovinnaisuutta, Juise arvostelee ihmisten ahdasmielisyyttä. Onko teillä jotain samanlaista sanomaa kuulijoille? Ei oikein. Vai onko? No ei meillä ole mitään semmoista sanomaa, se on vaan niinku se sanomaa, se musa. Silleen, että näkee, että niillä on hyvä fiilis jengille. Onko siis tunnuslausena se, että ei se mitään mitä tekee, vaan miten sen tekee? Joo. Tää oli teidän uusimmalla LP:llä yksi kappale. Joo. Mitä te oikeastaan haluatte sitten antaa yleisölle? Hyvän fiiliksen. Ja teidän mielestänne se riittää? Joo, niin että sehän jorraa. Meidän musan tarkoitus on niin kuin antaa jengille semmoista fiilistä, että niillä on hauskaa. Mutta ei, musiikin niin, ei siis tarvitse teidän mielestä tuoda mitään sen kummempaa sanomaa. No se on, se ei se mitään, miten sen tekee vaan. Kunhan rockissa niin kuin ihan oma sanoma ja sitkään tuossa puhua tuollaisesta. Joo. Se on niin kuin sama kuin humppa Suomessa. Hurrikaanes voitti ennen joulua Euroopan Pop-Tourin kilpailun. Onko sen jälkeen tullut teille tarjouksia Keski-Euroopasta esimerkiksi? Tuo ohjelmahan radioitiin kaikki Euroopan maihin. Hei, sit mitä tarjouksia vielä tullut, mutta aika hyvä puffiin. Joo. Sitä on soitettu niinku Luxemburgissa ja BBC:ssä tuolla. Onko teillä tarkoitus lähteä kiertueelle ulkomaille? Joo. Oletteko käyneet tähän mennessä? Ei. Esiintyessä te annatte semmoisen kaikki kolme teistä kovan kundin vaikutelma. Oletteko te kovia kavereita? Ei mitään vaikutelmaa anneta. Te olette omia itse. Totta kai. Olette sitten herkkiä. Millä lailla? Ihmiset. Jokainen ihminen on niinku aina herkkä. Se joskus on helvetti herkkä. Mutta teidän musiikkihan on tuommoista varsin rajua. Ja no on siinä semmoinen oma viehätysvoima ja toisetkin puolet, ettei se niistä tydiä ole. Mikä teidän mielestä on parasta yleisöä teidän musiikin kannalta? Paras yleisö. Se on mikä parasta. Ikäistä yleisö? No se ei sitä voi sanoa. Se on niinku ihan 15-60. Se riippuu ihan fiiliksestä. Että ei voi esimerkiksi maantieteellisesti jakaa sitä? Ei. Onko suomalainen yleisö erilaista verrattuna ulkomaalaisen yleisöön esimerkiksi? Se on vähän vanhempaa niin kuin tuolla muualla. Yleensä niin kuin konserteissa ja tuommoisissa mestoissa, niin se on vanhempaa kuin täällä Suomessa. Jos vielä palataan siihen, miten te pääsitte pinnalle. Oliko teillä ennen kuin te pääsitte pinnalle tarkka tieto siitä, että tämä linja tulee pääsemään suosioon, vai halusitteko te joka tapauksessa vetää omaa linjaa täysin? Ei meillä ollut mitään tietoa. Ainakaan niin kuin mitä muualla ja mitä täällä. Niin kuin, se on niin kuin vaan toi
Se kävi niinku noin. Niin. Tykkäs soittaa tollaista musaa. Mm. Kaikki jätkät niinku, niin se totta kai se... Sattuma, että se tuli sitten suosituksi. Just se musa, mitä me on soitettu. Niin, me oltiin niinku vähän aikaa edellä niinku siinä mielessä, että sitten kun tulee vasta niinku noita ulkomaillakin niinku tommosia bändejä, mitkä pamahtu tapetille heti. Kaikki tapahtui vaistonvaraisesti. Joo, suurin piirtein. Uskotteko te, että te voitte jatkaa vielä tällä linjalla, vai täytyykö muuttaa linjaa? Yhtä vähän täytyy muuttaa kaikki siis linjaa, se tarkoittaa kaikkia muutakin juttuja, siis niin, sitä ei yksistään musiikkia. Se periaate se pysyy kyllä niin kuin niin kuin vuosi menee eri numerolle, sitten musaakin muuttuu sit ihan itsestään. Minkälainen seuraava levy tulee olemaan? Parempi tietysti. Entä linjalta? Perus. Ei sitä oikein voi sanoa vielä. Sen näkee sitten. Kuka teki ne biisit? Joksikun muuksi. Niin, niin kuin, ei me toimita minkään tuommoisen nimen alla, niin, niin kuin, se on rockia ja se on, sit, se on se perusidea on sama. Se on vaan ilmenesterin muoto. Te ette ole väsyneet rockiin. Niin. Joo, kiitoksia.